Mikä on Jenelin ratkaisu vielä kerran. Ja sitten on kolmas valkopaita jo liikkeellä. Jeneli piti aivan liian kauan palloa. Oiko, missä sinä oman mahdollisuus. Nyt mennään kahdella pallolla. Jeneli hyökkää samalla, kun toinen pallo tulee peliin. Ja ei, peli on nyt 2-1. Mikä on muuten tilanne? Nyt on kaksi palloa pelissä. Mäkelä tekee maalin. Ja nämä pelaa täällä päässä. Kahta peliä pelattiin kahta samalla peliä kentällä yhtä aikaa. Nyt linjatuomari pitäisi ottaa. Nämä hakalaiset pelas täällä, eli ne ei mennyt alas ollenkaan. Joo, voi sanoa, että ei ole koskaan ennen ollut niin vaikeaa selostaa, kun oli kaksi palloa pelissä. No ei. Nyt on muuten mielenkiintoinen. Nyt linjamies, mitä tekee? Tässä näkyy. Kaksi palloa pelataan. Toinen pallo on täällä ja toinen on hakan maalissa. Joo, aivan väärästä paikasta muuten heitto tapahtui. Tää oli täysin. Tähän tuomari pitäisi puuttua. Tää ei ole ihan. Nyt on Mikko Lehtola kovan ratkaisun edessä. Minkä ratkaisun hän tekee? Näyttää, että pallo viedään kesken. Tämä on väärä ratkaisu. Tämä on täysin ja Malisen väärä reaktio on kyllä ymmärretty. Ei, tämä on täysin väärä ratkaisu. Kyllä. Ehdottomasti olisi pitänyt hylätä maali. Jos nähdään vielä jostain meidän hidastuksestamme se, niin mistä pallo meni yli sivurajan, niin se kertoo kyllä kaiken. Ja täällä joku joukkue pelaa ylhäällä ja joku pelaa alhaalla. Se on täysin mahdollinen tilanne. Ja täällä mennään kentälle. Hakanpää itse heittää vielä pallon peliin. Eli se ei ollut Hakalainen, vaan Hakanpää heitti pallon sisään. 58 minuuttia. Ei ole ihan oikein Malinen reagoi tuo kentän reunalla nyt. Ihan oikein. Nyt on tuomarilla kyllä. Nyt on kova ehto tulossa. Juuri ehdit sanoa tuomarityössä.